No niin, moi. Mä nyt luen tässä MSP-videota tällä kertaa. Ja mä etin jo täältä Anin kaupasta, että minkä Anin mä ostaisin, koska mä haluaisin ostaa jonkun uuden Anin. Tai mä etin sellaista tiettyä Ania, jos mä löytäisin sen, mutta se on aika kallis. Tai en mä tiedä, ostaisin mä sen, koska se maksaa mun mielestä tai 1200. Mut joo, mä katsoin siis jotain Aneja. Ja mä katson, onko se mun äskeinen video nyt tullut tänne mun kanavalle, koska mä kuvasin äskeisen karkkikaupassa sen videon. Niin onko se nyt tullut tänne? Joo, on tää tullut. Ja miksi tässä on tällainen? No joo, okei. Tässä ei vielä yhtään näyttökertaa. No joo. Ää, mu- okei. Mm, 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 mm. Minkä anin mä ostaisin? Mä haluan ostaa yhden anin, niin mulla on tylsää, mä en keksi mitään tekemistä MSP:ssä, koska mun pesuka ei oo täällä paikalla. Koska se lähti. Miksi on 12? Niin joo. Mulla on vähän tän tyyppinen tälleen samanlainen ani, mutta ei taas kuitenkaan ihan samanlaista. Joo, mä vihaan pannunkaan. Muuten voisin näyttää teille sellaisen tosi hauskan anin, tai sellaisen omituisen. Mä pausaan niin, jos mä löydän sen. Okei, joo, nyt mä löysin sen anin. Hirveesti kattokaa tätä. Siis niinku mitään järkeä tässä anissa on. No. Siis kuka ostaa tällaisen? Tää maksaa niinku 250. Okei, siis mitä vitsin järkeä tässä Janissa on? Mm. No niin, mulla on karkkeja. Mm. No, mä syön karkkeja. Mä en tiedä ostaaks mä no niin, koska mulla on aika vähän rahaa niinku näyttää tässä. Mä jatkan mun kavereitten näitä aneja, mitä ne ovat ostaneet. Jos täältä jo löytäisi jonkun kivan. Nolla korkea. Se on niin. Ja tällä. Oikeesti melkein kaikilla on täällä niin. Tälläkin on tää. Oikeesti, jos se on tää niin. Mä en kyllä tykkää sitä hirveesti, mut. Joo, se oli, jos ihmettelitte, että mikä toi ääni on. Niin hiirtä. Joo. Muuten kun mä aloitan kuvaamaan sitä videota, niin tää mikki meillä kaatuu varmaan tai oikeesti 3. kerran. Ei sitten kaatunutkaan. Mä oon silleen ostaisiko tää noni? En mä tiedä. Okei.
En mä osta mitään, niin mä en jaksa. Ja mä otin tähän, että kukaan. Ja oikeesti katsokaa ja testiä tässä mun näissä ajatuksissa. Niistä on oikeesti jo hirveä. Tällainen testi. Kauheet tuollaista tuttua. Mä en halua nyt oikeesti mun tätä säästöpossua, koska mä säästän sinne kaikki ässät ja veimet, mitä tulee. Aukaisi sit jossain vaiheessa, kun mä haluun. Ää, mikä teksti? Mm, eikö sulla oo? Kauheen uhalla. Mm, mm. Mä en keksinyt mitään, meillä ottavat nyt arkea. Mitä? Kuolen ehkä. Öö, okei, siis mitä on? Voi lukea tänne. Tulin viime perjantaina, eli oikeastaan vikana koulupäivänä kotiin, ja koulussa oli ollut sairaan pahaa ruokaa, enkä ollut syönyt, ja mulla oli hirveä nälkä. Katoin jääkaappiin, eikä siellä ollut mitään hyvää syötävää. Menin viereiseen kauppaan ostaa karkkia tee, mut ne tippu mulla maahan. Meinasin kuolla nälkään, mut ei tässä nyt mitään. FT. Tulin sunnuntaina MSP:hen ja puhuin yhden meidän vanhimmista. Mitä? Varmaan tarkoitti vanhemmista jutuista täällä ja menin katsoo mun ekan leffan ja, ja mä oikeesti meinasin kuolla nauruun. Meinan edelleen. Okei, joo, ei tää oo mikään sellainen. Joo, ok. Niin oikeesti, mikä vitsi nää tekstijuttu nyt on? Öö, okei. Mutta tämän varmaan lopetan läpi kohta, koska en keksi tekemistä. Tunnistus. Mä tykkään katsoa näitä tunnistus. Käyttäytyminen 8, äidinkieli ja kirjallisuus 8, englannin kieli A1 oppimäärä 9, matematiikka 7, biologia ja maantieto 8, fysiikka ja kemia 9, uskonto 7, historia 8, musiikki 7, kuvataide 7, käsityö tekninen 8, liikunta 8. Okei, aika hyvä. Muuten mäkin on tehnyt tänne mun todistusartin. On tässä. Siis käyttänyt 9, äidinkieli ja kirjallisuus 8, A1 kieli, englanti 7, matematiikka 7, biologia ja maantieto 7, fysiikka ja kemia 7, uskonto evankeliumus luterilainen 7, historia 8, musiikki 8, kuvataide 8, tekstiilityö 8, liikunta 9. Tästä oli sitten tää mun todistus. Ja pitääkin on sillä hirveällä tällä tekstillä. Okei, joo, mutta nyt lopetetaan tämä video, koska tämä kestää 10 minuuttia jo. Mä en uskalla, että nyt näin pitkä video.
Mutta joo, tää oli siis joku tällainen turha video. Joo, no, joo. Moi moi!